Ei, sä olit siinä. Sami yrittää olla vaan hieno tunteinen. Eikö niin, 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 joo, joo, joo. No joo, se meni. Mä en vieläkään kato tajunnut tämän kysymystä. Mun mielestä sä et ikin unohtanut, mutta niin, ehkä vähän. What? What? Mut 3/4. Menikö? Mun mielestä kätässä meni. Joo. Avokado on hedelmien Hitler. Jos äänestä sitä, ketä kuuluukin, käytänkö silloin aivan... Täh! Täh! Olemme kuin pariskunta oikeassa. Yes!